Mennään Siroselle. Nukuttiin vähän pommiin, mutta ei se haittaa. No, kertokaapa tarkalleen, mikä päivä tänään on? Joo, tänään on 3.4. ja Minä. Sirosen synttärit ja jos ei tiedä, että me tullaan ja kello on 10. tänään tehdään semmonen Evin synttäritrippi ja Nonni. saavutaan Siroselle. Elikkä me koitetaan mennä sisälle niin, että se ei huomaa meitä. Tuossa on nuorten tilat tuossa vastapäätä. Sirosia. Melkein. Niin jätetään nyt tähän. Sironen asuu tuolla keltaisessa paskassa. Se ei näe, kun me ajetaan Ei tähän. välttämättä huomaa, että kun ajetaan tähän. No, nyt yritetään tehdä semmoset juksut, että Joo, onko meitä vielä nähty? Onko meitä vielä nähty? Ei oo. Joo, me ollaan tässä teidän takapihalla. Joo, niin. Mitä kautta me voitais tulla tehdä yllättävä sisääntulo? Takaovi vai eikös tässä pesuhuoneessakin oo? Tai takaovi. joo. Joo, no joo. Joo, moi. Sirkka aulaa kuulemma omassa huoneessaan, että se ei kuule mitä jos me mennään etuovesta. Mennään vaan sniikisti nyt. Se miettii sillä mitä laulaa, se kuuntelee seuraavaksi. Tuo huone. Se on tuolla. So many cuddle bears. Come here, motherfuckers. Jatka vaan pelaa. Niin pelaa. Täällä mies pelaa kalsarit jalassa. Sirkka. No, Maailman turhin ikä. niin on. Miltä tuntuu? No, kyllä se vähän vituttaa, kun lapsillesäkin loppuu. Kyllä, sä oot nyt vuotta vanhempi. Parempi kuin sä! Tupet niskaille. Minä mennään. Me vaan mennään aikaa siltä, että mennään. Minä mennään. Meillä ei ole aikaa Mennään. puhua siitä. Meillä ei ole aikaa siltä. Minä mennään. Meillä on kiire. Mä en näe, jos ei kerrota! Onko sulla mitään aavistusta, mitä olisi luvassa? Ei kyllä oo mitään aavistusta, eikä tule olemaan. Aha, no ei siinä sitten. Niin, jotta tämä olisivat yllätyssynttärit, niin kaikki pitää tulla yllätyksenä. Niin Arttu, saat sitten koskessa sitten. Ei. Laitetaan Sironen ajamaan. Niinku, joo. Pois, se on niinku tämmönen sulle haaste. Sun pitää ajaa. Yritetään eksuttaa Sironen. Ei, mä ehkä tiedä mihin mä oon. Ehkä Lappajärven. Lappajärvellä. Niin, Joo. jos tästä... Ihan lähelle Lippas. Kusit auki. Ensimmäinen pysäkki. Voit ottaa liinan pois. Ei, että minkä kautta se oikein kiertyy? Se oli kun sä muistat toki kyllä kun omat taskut, niin täytyy eksyttää sut. Arttu, mitä sulla on tätä nyt tapahtunut? Ei mulla oo mitään. Varmaan räiskattu. Raiskattu, joo. Se voi olla yksi vaihtoehto. Näistä tästä ainakin vissiin kokonaan pisaattu. Pääsit ensimmäisenä.
Siellä pojat ostaa Beemistä. Millä rahalla? Millä rahalla? Tuukka, kato mikä täältä tulee. Kato, ei helvetti, on muuten isoja. Mieti, se on sulle. Ei jumala. Koska sillä. Oikeesti. Kato mitä Verrattuna siihen. Muuten tulisi painaa helmiin. Niin. Mitä odotat, että mitä nyt ehkä seuraavaksi tapahtuu? Ei mitään. Ei mitään haju. Varmaan joku deadline. Erittäin. Joo, kuka se oli, kun se Jere? Kuka se oli? Kuuntele, voitin 8 euroa. Kuka se oli? Voitin 8 Kuka ei ketään kiinnosta vittu sun rahaa? Kuka se oli, Ville? Jere! No Oli se Jere. Jere tuli käymässä tossa. No onko se vielä siinä? Eikö se lähti? Mikä kevari sillä on? Honda. Mikä? En mä tiedä mitä mallissa. En mä tiedä. Olis se kyykky? Ei, kun se on semmonen joku ihme. Elikkä Sironen, ottaako se huiven pois nyt? Se otti. Joo. En oo, mä en oo avannut silmiä. Niin se on vielä avannut silmät. No avaako se? Missä ollaan? Ja Veikka? No oltaisko kenties siihen, mihin sanotte, että me ollaan siinä juna-aseman vieressä ja kuuluu kuulutuskin. Ei ollut junassa. Ei ole. Ei, tää on kuulut. Tää on lennoksi. No, avaa silmiä. Paskaa on mehän kertaa. Ai vittu! Tää on sit mua korvaa. Vitu Jaakko! Mitä vittu? Miltä tuntuu olla 17-vuotias? No vituttaa loppu lapsillisen. Siinä. Ainoa mikä positiivinen juttu, niin mä oon lähempänä autokortti. Niin, mutta kuka on 16? No niin, me ollaan täällä leikkipuistosta näitten lapsien kanssa. Hei, että iso! Mitä on tämä? Sulla espresso. Onko aika kuumaa vielä? Stitkerä. Ei, on. Kas mä maistan. Onko tää nyt niin paha? No se aika. Jos ota 10 tosta. Mitä on tapahtunut? Joo.